Ää, muhun teit isosti vaikutuksen, muhun ja moneen muuhun, vain elämää ohjelmassa. Toki mä oon sun musiikki paljon kuullut, mutta jotenkin persoonana niin ensimmäistä kertaa avauduit tämän ohjelman myötä. Ja jotenkin muhun teki myöskin ison vaikutuksen se, kun ää, sä kerroit siinä omassa jaksossa siitä, että sä oot välillä kokenut vähän, tai ainakin siinä pöydässä koet vähän niin kuin huonoa itsetuntoa siitä, että kun oli tämmöisiä artisteja, jotka itse sävelsi musiikkia, mm. sä saat, nyt mä vedän isot lainausmerkit, vaan laulaja. Ja, ja se on hyvin yleistä artisteilla, että on kaiken näköisiä tämmöisiä itsetuntojuttuja, niin onko sulla jotain muuta, tai minkä tyyppisistä asioista sä koet niin kuin artistina, että, et sä et olisi tarpeeksi hyvä tai riittävä? Koska se, se on, yleistä artistia. No toi on, toi on niinku se isoin, toi tommonen niinku se, että, se, että mä en ole tosiaan koskaan tehnyt elämässäni kappaleita. Ja, ja tota, enkä myöskään osallistu sillä tavalla kuitenkaan siihen niinku, si, niinku niin, paljon siihen levyntekoprosessiin kuin ehkä monet muut. Millaisissa tilanteissa saat sitten tyytyväinen itseäsi? Jotain konkreettisia tilanteita? Su, nimenomaan jos miettii uraa. No oon mä totta kai onnellinen kaikista mun saavutuksista ja, ja, ja tota, mut kyllä mä oon, niinku, mä oon onnellinen sellaisissa tilanteissa, kuin joku joku tulee mulle sanomaan, kuinka paljon joku mun kappale on merkinnyt niin kuin hänelle. Ja tavallaan, vaikka mä en ole välttämättä sitä sydänvertani siihen lauluun vuodattanut, koska, koska mä en ole sitä tehnyt, mutta, mutta hyvin usein kuitenkin alitajuntaisesti, kun mä piisen ja kuuntelen ja mä niitä levylle valitsen, niin kyllä mä teen semmoista valintaprosessia ja semmoista, käyn läpi, että, että hyvin monessa biisissä on kuitenkin jotain mua, jotain henkilökohtaista, jotta mä saan siihen biisiin tarttumapinnan, jotta mä pystyn tulkitsemaan sitä tarinaa uskottavasti. sitten se on niin. ihanaa, kun joku ihminen tulee sanomaan mulle, että hei, tiedätkö, tämä biisi on ollut hälle, niin kuin mulle on lähetetty kirjeitä ja niitä on kirjoitettu Facebookissa, että, että oikeasti mä oon saattanut niin kuin nostaa jonkun ihmisen tosi syvästä kuopasta jollain tietyllä kappalalla. Täydellinen elämä on aika hyvä, aika hyvä esimerkki. Se on ollut aika monelle semmoinen voimabiisi. Mm. Radio Novan iltapäivä. Maanantaista torstaihin kello 14.18.